tästä se lähti. Joo, tota... Mulla tuli toisia ajatuksia nyt tästä hommasta. Juokse. Joo, pitäis... Juokse. Hei, se jotain paskaa. Ronota mustia kohti. Tää on niinku juoksukisa. Pystinkö mä voittamaan tän tyypin? Älä oo missä tapauksessa. Älä ole ensimmäinen. Niin. Älä ole viimeinen. Niin. Tää on ihan niinku Suomen armeijassa. Jep. Varo tuota... Ai kai. Tuli saamari juokse. Perra vähän. Tämä on niinku Matrix. Jahas. Tässäkö tämä nyt sitten oli? Varo. Ei hyvää tämä. Ei liian edessä kuitenkaan, sillä sä oot sopivasti. Se viimeinen juoksija saa mennä. Istutan lippuni heidän ruumiittensa päälle. Kasaan entistä ruumiista keon ja laitan sen sitten siihen. Hei, mitäs? Sä oot 50 rykmentin miehistö on tuolla kai. Jopa sinä. Jahas. Ei pojat, ihan tätä sotaa nyt tällä tavalla solita. Ei kerta kaikkiaan jatketa. Kaikilla on samaan näköinen. Mako on tossa pellolla. Ei herranjestas. Nee. Another 50 infantry regiment. Jahas. No oli varmaan sitten savolaisia kaikki. Siinä on nimestä sosiaalista mediaa käytetään kovasti. Me setellään kavereille. I'm great for the American, I'm here I come in. Ilmeisesti siinä on jenkki republikaani, joka ei ole päässyt asesäätelyn takia kotikonnulla ampumaan tarpeeksi aseella. Identifoi itsensä harmaaksi mieheksi. Tykkää katsella karvasia miehiä kiikareilla kaukana. Hei kaveri, mitäs täällä hommalla? Eli pitäisi niinku rikkoa näkin nuotosta. Taistelu jatkuu. Missäs meidän DNA-pään on? Siitä se lähtee saadaan. Tää on ilmeisesti melee-klassi nytten menossa. Nyrkinänsä. Mikäs Donkey Kong meillä nyt on tässä? Kalas mitä mä tulen? Ota se sama niinku aikaisemmin. Elikkä näin. Aika hyvin värjät tuli kuvailua loppuun. Eli no vanha. Saisko lisää viinaa tähän väliin? Okei. No niin, nyt joku tuo sitä viinaa tänne. Tästä ei muuten tuu. Muuten meillä jää pelit tähän. No anna siitä se. No. No mä en kää. Katokaa, syöti, tää ei oo mennyt. Mitä sä otat? Omia viinoja. Tämmöstä se on tälle. Oi. Tää on meidän sanaisa tuo aallet, että sitä pystyy vaan juomaan tälleen. Älä, sen takia me juokin. Ei, siis enää hakkaa vaan käytä sitä juo, mitä se just tuo. Mulla itellään me oikeesta mulla ei ollut enää väliä juona yhden viinaa. Ok, mitäs nyt? No, sitä pitäisi niinku jatkaa painelemista. Sehän teet sen aikaisemminkin. No niin, mutta nyt se ei enää onnistu. No nyt se ei enää onnistu. No kokeile, kun paino sitä saa. Okei, etä sitten eteenpäin. Se on hyvä. Itsellä oli ihan turmi pieni kapula aamusta, se kaveri oli herännyt niinku aamulla lattialla. Tuolta etäisyyttä pystyy hakkaamaan. Se oli herännyt vitu. Okei, näin sitten tota joku nappi se pitää olla. Yksi kerralla. Okei, se ei ole se. Minulla on matka muista tässä käydessä. Control, shifti. Välilyönti. No niin, välilyönti. Pitää katsoa välilyöntiä monta kertaa. Jaha, granuli. Siitä vähän. Hei, siellä on matseja.
Jaha, hyvin menee. Se on matka muistu. Tällä sinä koen sen. Mulla on tossa yhdeltä kerralla. Tossa on pahoa. Tossa on muuten maassa jotakin, näetkö? Tuolla. Just siinä. Ei sitä. No niin, koli. Ei tässä valossa. Sä löysit kolikeita. Granaatteja. Katsotaan, että pystyt rikkoa tämä tästä. No näin. Ja granaatit olta ja juokset. Kukaan ei selviä tästä. Ei kukaan. Joku poltti. Esi. On vielä yksi granaatti. Mitä? Vesi. Sillä meni sitten terve, voiko tulla? Siellä on silta edessä, joka pitää räjäyttää. Saapuus tässäkin. Jaa, sinne pelataan pioneerillä. Siellä on kuule kylä tulee, älä vaan juokset pohon sitten. Ja sitten jäätyi. Tarjotaan sitä granaattia. Se jos mä menen niin varhaan, kun se latoo vaan, niin älä vaan eteen niin vielä. Sitten sille tästä painetaan nopeasti ylös. Ei, karka. No niin. Se pitää yrittää heittää tuonne näin, siinä olisi säkkeihin. Pakko todeta, että ranskalaisten maina huonona sotilaina, hei, on ihan ansaittu. Tässäkään tästä jotta on tapahtunut. Oottele, että tuo ampuu ensin ja sitten vasta menee. Joo. Ota granu. Fasisti hiero on tykkäsi siellä, mutta me lähdimme koukkaamaan yläkautta. Onko siinä maassa jotain? On, selkeästi. Bricks. Joo, täällähän on selkeästi niinku antifa-protesti menossa. Mikä. Että siis kiinni. Joo. Mitä tapahtuu? Sitten otetaan granaatti. Tässä on todennäköisesti ollut tarkoitus tehdä näin, mutta tehdään siitä. No niin, ja D käyttöön. Ja sua turpaa siitä. Mitäkö sitä nyt toimii näin? Ne on sulle varoa granaatteja kumma kyllä. Jeps. Sneak. Niin, tässä piti se pommia. Hei, tästä puuttuu pommia. Voinko me laittaa se tähän? Voi ihan säkeästi. Nyt ei kyllä fasisteilla oo selkeästi hyvää päivä tänään. Kolmas, että räjätettä siihen. Ei ottanut askelia. Hei kaveri. Ei vittu. Mä otan tämän. Ei ole koskaan kuule liikaa kantaa dynamiittia mukana. Stabulottorissa on meidän jotain. Yrittää vittu nopeutta. Marnen taistelu. Kato. Tarina on nörtelle ja veijoa. Perunan murskaimia nimittäin sä oot heitti tässä nimittäin, että nyt pitäisi heittää okei ja vaikka. En tiedä. Mä en ukoa, mutta mä vaan vittu tuhoan. Siinä menee, kato siltä kun... No niin, näinhän se toimii niinku... Niinku fysiikat. Niinku intissäkin. Niin. Tämmöstä se oli. Fysiikat kohilasen. Ahas. Täällä on selkeästi anarkisti taas asialla. Näin se lähtee, pojat. No tuolla muuten kuolleita sillalla ihan selvästi näkyy. Pitkin poikin. Kyllä minäkin kuolisin, jos olisin oikeasti tämmössä pelissä. Tuonne alas. Ahas. Mitä intissä ollaan opetettu? Jos ammutaan, niin pitää mennä heti muahan. On kyllä refleksit mennyt vähän hitaammaksi tässä. Nyt pitäisi sitten mahdollisimman nopeasti leikellä se. Eli ja sitten naps ja sitten äkkiä sieltä toiselle puolelle. Ei ehitä. Siellä on fasisti kuuman piippisen kanssa
selkeästi sai veitä. Verrataan mennä ulos. Ah. Tuo kerkii aika nopsaa ladata nimittäin, ja sitten kerrallaan nimittäin tuhlon vaan kaikki paamus. Snap, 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 klik, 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 ja sitten... granaattia. Jop. Sehän on niinku Legend of Zelda, Ocarina of Time, jossa heitellään... pommeja. Ui saatana. Peläks karku. Nassa on kyllä vähän liian pitkät fuse-timeit selkeästi. Se heitit sit. Ja konekiväärikin meni paskaks. Ei voikaan enää käyttää sakkalaista. Siellä on nimittäin tykki, se pitää tuhota sen. Rikko äkki. Ja nyt sitten se suoji. Täällä sitä on viiniä juoda. Kun suomalainen proletaari joutuu juomaan kirkkaita. Porvarillista ja vastenmielistä. Meillä pitäisi olla ilmeisesti joku tapa saada tuo alas. Kokeillaan heitellä asioita ja esineitä. Mut se kahtelo sinne aukko, että mihinkä se heitit se tiili. Tämähän on niinku Metal Gear Solid. Snake Eater. Mä en tänne. Ja tuo pitäis saa huijattu ja sitten se voit iskistää luultavasti takaa päin. Koska se mitä edestä ei pysty hyökkäämään. Mietit, että voiskaan tuo jätkän takaraipo heittää vähän piinaksia. Jos taas on suomalainen tyyppi kyseessä, saatis kyllä varmasti heti. Noni. Mitenkö kauan? Nyt vaikuttaa vähän pahalla. Pitää sillä tavalla ehkä se, että se menee sitä ääntä kohti. Metal Gear! Ei ole suomalainen tehtä nyt. Siitä lähtee jo. Suoraan siihen. Joo, sitä se ei oleta koskaan. Jep. Snake Eater. Mitä vittua? Stab sinun. Minkä takia minulla ei osaa? Stab you, Grittes. What a thrill. What's up? Mäpä sinne alas takaisin, se oli yksi juttu, joka pitää käydä hakemassa. Sinne perälle menee. Siinä. Mä itse itsekin näin tuon äsken, mutta hieman sitten ihmettelemättä. No näin. Täällä on hirveästi nimittäin löydettä, vaikka niitä on löydetty. Ilmeisesti pakanomaan kartta on se, mitä tässä haettiin takaa. Totta olla. Se niinku seisoo sen päälle, sitä ei voi rikkoa. Haaste hyväksi. Puoli tuntia myöhemmin. Niin. Kuuluu tonks tonks siinä, kun tuo saksalainen ihminen, mikä? What is this? Fasistit. Tämä näyttää siltä, että sen pystyy rikkoon. Yes, it can. Se pystyy. Kello. Fasis los. Terve kaveri. Mitäkäs täällä jaksaa? Ah, fuck sake, se käyty. Noniin, combo. Ei se, tämä on hävitty peli. Ei ole. Pakene. Aerklast ei ole pakene. Patsa silloin pakeneva. Suomi nähdään mitenkö kavata se kestää nimittäin, mutta se suojautuu joka sinun lyöntiä vastaan. Miksi tälle miehelle ei olisi asetta? Täällä pitäisi olla joku heittonappi, millä pystyy pakenemaan tästä blokista. Joo. Jep. Se oli kuule niinku ihan pelasi jotain perkeleitä tuota lähitaistelupelejä, mitä se on se niinku Street Fighter. No. Tekken tai Mortal Kombat tai mitä näillä nykynuorilla onkaan. Aivan.
Se vähän aikaa. Se oli sen verran intensiivistä. Se oli kuin vittu elokuvissa. Voi vittu, ei. Ei! Se just pitää pysähtyä siinä tarvitse. Eikö näin se, mikä paljon se tarvitsee? Komea viiksinen faseisti on selkeästi ottanut meille aivan vankalaksi vastaan. Niin, että vaikka se liikkuu. Kato, kato, miten nopeasti. No niin. Se saa hengelle ja nyt sitten se. Sut pois. Ja nyt entiset toverini. Vaihdetaan lippu. Raa! Miehekästä. Vitun kansallisvaltiot.